Mulla on sulle hyviä uutisia. Kerro. No sähän tiedät, että tämä on aika ajoin aika räiskyvä persoona. Eikä se ole omiaan lisäämään luottamusta. Niin. Ja mä haluan, että sä pystyt luottamaan muuhun ihan kaikessa. Miksi luotat? Hirveä vapaa. Tänään on hyvä. Tätä sua on viime aikoina. Aivan kun mua hävetti. Mä luulin, että sulla on toinen mies. Tai että sulla on alkoholiongelma. Joo, tiedän, hölmö. Mutta mulle valkeni tänään kaikki, kun mä juttelin sen Mansikan kanssa. Vai Anneli? Tänne kuultaa. Eiköhän meidän olisi korkea aika puhua sitä Juliasta. Mitä te luulette Juliasta? Tai en tiedä, voin kuulua tuosta.